Hei ystävät, minä olen tohtori Mika Sibelius, urologi, ja olen täällä kanssanne tänään puhumassa aiheesta, joka koskettaa monia meistä, erityisesti yli 60-vuotiaita miehiä, mutta josta harvoin uskalletaan puhua ääneen, miesten intiimi terveys. Oletko huomannut viime aikoina, että aamuiset erektiot ovat kadonneet, uni on levotonta ja heräät usein yöllä käymään vessassa, ehkäpä jopa useammin kuin kerran? Entäpä jatkuva väsymys, joka tuntuu imevän energiaa päivästäsi, tai se turhautuminen, kun keho ei tunnu enää toimivan entiseen tapaan? Nämä eivät ole vain ikääntymisen väistämättömiä merkkejä, vaan usein heijastuksia elämäntavoistamme. Monet meistä saattavat tiedostamattaan omaksua sohvan perunan tapoja, jotka vaikuttavat juuri näihin intiimeihin toimintoihin. Ei ole häpeä, tämä on fysiologiaa, jota voi säätää. Yhdessä tutkimme tänään, miten voimme aktiivisesti puuttua näihin haasteisiin ja rakentaa uudelleen elinvoiman perustan. Tässä videossa emme kuitenkaan jää vain pohtimaan ongelmia, vaan tarjoamme konkreettisia ja käytännönläheisiä ratkaisuja. Näytän teille 3 yksinkertaista ja helposti toteutettavaa askelta, jotka voivat mullistaa arkenne jo muutamassa viikossa, palauttaen kadotetun elinvoiman. Nämä käytännön vinkit auttavat teitä parantamaan verenkiertoa koko kehossa, tukemaan lantionpohjan lihaksistoa ja syventämään yöunien REM-vaihetta, joka on avainasemassa kehon ja mielen palautumisessa. Pienillä, vain 5 minuuttia päivässä vievillä muutoksilla voimme yhdessä herättää kehomme uudelleen ja kokea uudenlaista virkeyttä ja miehekkyyttä. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta ja lupaan, että jokainen vinkki on selkeä, toteutettavissa oleva ja suunniteltu erityisesti yli 60-vuotiaille miehille. Valmistaudu löytämään uusi tie kohti parempaa elämänlaatua. Istutaanpa mukavasti, avataan mielemme ja aloitamme tämä matka kohti energisempää huomista yhdessä, ilman paineita tai odotuksia, vain tukea ja tietoa. Hyvät ystävät, on ensisijaisen tärkeää ymmärtää, ettei ole häpeä kokea niitä muutoksia, joista olemme puhuneet. Levoton uni, aamuisen erektion puute, öiset vessakäynnit tai yleinen uupumus eivät ole merkki henkilökohtaisesta epäonnistumisesta. Ei ole häpeä, tämä on fysiologiaa, jota voi säätää. Nämä haasteet ovat yleisiä yli 60-vuotiailla miehillä, ja ne heijastavat usein kehon luonnollisia reaktioita kertyneisiin elämäntapavalintoihin. Kehomme on uskomaton ja mukautuva, ja urologina voin vakuuttaa teille, että meillä on yhdessä voima vaikuttaa siihen. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta. Tässä videossa emme syytä tai häpeile, vaan keskitymme ymmärtämään ja antamaan konkreettisia työkaluja. Olemme täällä tukemassa toisiamme, rakentamassa uutta elinvoimaa. Muistakaa, että pienilläkin muutoksilla voi olla suuri merkitys, ja me opimme näistä yhdessä. Hyvät ystävät, nyt kun olemme purkaneet pois häpeän ja ymmärtäneet, ettei kyse ole henkilökohtaisesta epäonnistumisesta, vaan fysiologiasta, jota voimme säätää, on aika syventyä siihen, miksi nämä muutokset tapahtuvat kehossamme. Keho on monimutkainen järjestelmä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Kun ymmärrämme paremmin näiden haasteiden taustalla olevia mekanismeja, voimme lähestyä ratkaisuja tietoisemmin ja tehokkaammin. Ei ole häpeä, tämä on fysiologiaa, jota voi säätää. Tämä ymmärrys ei ainoastaan vähennä skeptisyyttä, vaan myös antaa meille voimaa sitoutua uusiin, elinvoimaa palauttaviin tapoihin. Me emme vain korjaa oireita, vaan rakennamme kestävämpää perustaa hyvinvoinnille askel askeleelta. Yhdessä pureudumme nyt syvälle siihen, miten kehomme toimii ja miten voimme auttaa sitä kukoistamaan jälleen. Aloitetaan unesta, joka on kehon ja mielen peruspilari. Erityisesti REM-uni eli vilkeuni on elintärkeää palautumiselle. Yön aikana meidän tulisi käydä läpi 3-5 REM-unisykliä, joiden aikana aivot käsittelevät tietoa, vahvistavat muistoja ja keho korjaa itseään. Jos REM-uni on häiriintynyt esimerkiksi myöhäisillan sinisen valon tai levottoman unen vuoksi, heräämme väsyneinä ja kehomme palautuminen jää puutteelliseksi. Tämä vaikuttaa suoraan energiatasoihimme, mielialaamme ja jopa aamuisen erektion esiintymiseen. Kun REM-uni on riittävää ja laadukasta, kehomme saa mahdollisuuden ladata akkunsa täyteen ja aamuiset erektiot ovat usein luonnollinen merkki tästä elinvoiman palautumisesta.
Seuraavaksi tarkastelemme typpioksidia, joka on pieni, mutta uskomattoman voimakas molekyyli kehossamme. Typpioksidin tehtävä on rentouttaa verisuonten seinämiä, mikä parantaa verenkiertoa kaikkialle kehoon, myös intiimialueille. Iän myötä ja tietyillä elämäntavoilla, kuten vähäisellä liikunnalla ja epäterveellisellä ruokavaliolla, typpioksidin tuotanto voi heikentyä merkittävästi. Tämä johtaa verisuonten jäykistymiseen ja heikentyneeseen veren virtaukseen, mikä on yksi keskeisimmistä syistä erektiohäiriöiden taustalla. Kun kehomme tuottaa riittävästi typpioksidia, verenkierto on optimaalista ja miehekäs elinvoima voi palautua. Pienilläkin muutoksilla ruokavaliossa ja liikunnassa voimme tukea typpioksidin tuotantoa. Typpioksidin lisäksi laajemmin heikentynyt verenkierto on merkittävä tekijä monien intiimiterveyden haasteiden takana. Kun veri ei virtaa vapaasti ja tehokkaasti kaikkialle kehoon, kudokset eivät saa riittävästi happea ja ravinteita. Tämä vaikuttaa paitsi intiimialueisiin, myös yleiseen energiatasoomme ja elinvoimaamme. Pitkäaikainen istuminen, vähäinen liikunta ja epäterveelliset ruokailutottumukset tukkivat verisuonia ja hidastavat tätä elintärkeää virtausta. Voimme kuitenkin avata tämän virran uudelleen. Kun kehon verenkierto paranee kokonaisvaltaisesti, tunnemme olomme virkeämmäksi ja kehomme toimii tehokkaammin. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta ja verenkierto on tässä avainasemassa. Lantionpohjan lihaksisto on usein unohdettu, mutta se on kriittisen tärkeä sekä virtsarakon hallinnan että erektion ylläpitämisen kannalta. Nämä lihakset tukevat sisäelimiä ja auttavat säätelemään verenkiertoa intiimialueilla. Iän myötä ja vähäisen liikunnan seurauksena lantionpohjan lihakset voivat heikentyä, mikä voi johtaa virtsankarkailuun, erityisesti yskimisen tai aivastuksen yhteydessä, ja vaikuttaa myös erektion lujuuteen ja kestoon. On tärkeää ymmärtää, että näitä lihaksia voi ja kannattaa harjoittaa. Ne ovat kuin mikä tahansa muu lihasryhmä. Säännöllisellä ja oikeanlaisella harjoittelulla ne vahvistuvat. Vahva lantionpohja tuo tukea ja hallintaa, mikä edistää kokonaisvaltaista hyvinvointia. Nykyajan kiireinen elämäntapa altistaa meidät usein krooniselle stressille, joka vaikuttaa syvästi hormonitoimintaamme. Erityisesti stressihormonit, kuten kortisoli, voivat laskea testosteronitasoja. Testosteroni on elintärkeä hormoni miesten terveydelle. Se vaikuttaa energiatasoihin, lihasmassaan, mielialaan ja tietenkin seksuaaliseen halukkuuteen ja erektiokykyyn. Kun stressi on jatkuvaa, keho on jatkuvassa taistele- tai pakene-tilassa, mikä ei ole optimaalinen tila seksuaalitoiminnoille tai palautumiselle. Oppimalla hallitsemaan stressiä ja rauhoittamaan mieltämme voimme tukea testosteronin luonnollista tuotantoa ja palauttaa tasapainon. Respiraatio 446 on yksi tehokas keino tähän. Näemme siis, kuinka uni, typpioksidi, verenkierto, lantionpohjan lihakset ja stressinhallinta muodostavat monimutkaisen, toisiinsa kietoutuneen verkon. Kun yksi näistä osa-alueista horjuu, se heijastuu nopeasti muihin, luoden ketjureaktion, joka voi ilmetä levottomana unena, aamuisen erektion puutteena, väsymyksenä tai turhautumisena. Ei ole kyse yksittäisestä ongelmasta, vaan useiden tekijöiden yhteisvaikutuksesta. Mutta hyvä uutinen on, että voimme vaikuttaa näihin kaikkiin. Ymmärtämällä nämä mekanismit voimme kohdistaa toimenpiteemme tehokkaammin ja rakentaa uudelleen kehomme tasapainoa. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta, kun ymmärrämme kokonaisuuden. Tämä syvällisempi ymmärrys antaa meille nyt vankan pohjan siirtyä konkreettisiin toimiin. Kun tiedämme, miksi nämä haasteet ilmenevät, olemme paremmin varustautuneet tekemään tietoisia valintoja, jotka tukevat kehomme luonnollista palautumiskykyä. Emme ole enää pimeässä hapuilevia, vaan meillä on kartta ja kompassi. Seuraavaksi siirrymme käytännön ratkaisuihin, jotka auttavat meitä parantamaan unta, vahvistamaan verenkiertoa, aktivoimaan lantionpohjaa ja hallitsemaan stressiä. Muistakaa, jokainen pieni askel eteenpäin on voitto, ja olemme tässä matkassa yhdessä. Seuraavassa osassa esittelemme käytännön suunnitelman, joka auttaa meitä käynnistämään tämän muutoksen. Hyvät ystävät,
Nyt kun olemme syventyneet intiimiterveyden fysiologisiin perusteisiin ja ymmärtäneet unen, verenkierron ja hormonitasapainon merkityksen, on aika siirtyä konkreettisiin toimiin. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta ja aloitamme tämän matkan iltarutiineista, jotka ovat avainasemassa palauttavan unen ja optimaalisen typpioksidin tuotannon kannalta. Muistakaa, että pienet tietoiset valinnat voivat luoda suuria muutoksia kokonaisvaltaiseen hyvinvointiimme. Emme tee tätä yksin, vaan yhdessä luomme uusia, elinvoimaa tukevia tapoja. Se ei ole häpeä, se on fysiologiaa, jota voi säätää, ja me annamme kehollemme parhaat mahdolliset edellytykset kukoistaa jälleen. Valmistautukaa ottamaan haltuunne yö, joka ravitsee ja palauttaa. Tämä on ensimmäinen askel kohti energisempää ja virkeämpää huomista. Ensimmäinen ja tärkeä askel illan rutiineissa on sinisen valon minimointi. Tiedämme, että puhelinten, table meidän matkallamme kohti parempaa hyvinvointia on tärkeää tunnistaa ne hiljaiset sabotoijat, jotka usein tiedostamatta hiipivät iltarutiineihimme ja heikentävät ponnistelujamme. Yksi yleisimmistä virheistä on alkoholin nauttiminen myöhään illalla. Vaikka lasillinen voi tuntua rentouttavalta, se todellisuudessa häiritsee syvää REM-unta ja heikentää kehon luonnollista palautumista, vaikuttaen myös verenkiertoon ja aamun virkeyteen. Korvaa ilta-alkoholi rauhoittavalla yrttiteellä tai lämpimällä maidolla ja huomaat, kuinka unesi laatu paranee merkittävästi. Toinen usein toistuva harha-askel on näyttöjen äärellä vietetty aika juuri ennen nukkumaan menoa. Puhelimien ja tablettien sininen valo stimuloi aivoja ja estää melatoniinin tuotantoa, tehden nukahtamisesta vaikeampaa ja unen laadusta heikompaa. Sen sijaan tartu fyysiseen kirjaan, kuuntele rauhallista musiikkia tai kokeile lyhyttä meditaatioharjoitusta. Lopuksi moni meistä viettää illat passiivisesti sohvalla, mikä hidastaa verenkiertoa ja ylläpitää kehon jäykkyyttä. Sen sijaan kokeile kevyttä venyttelyä, lyhyttä kävelyä tai muutamaa lantionpohjan harjoitusta ennen nukkumaan menoa. Nämä pienet muutokset voivat avata uudenlaisen energian virran ja tukea kehoamme kokonaisvaltaisesti. Keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta, kun poistamme nämä esteet. Hyvät ystävät, toivon, että tämä matka kanssanne on herättänyt uusia ajatuksia ja toivoa. Muistakaa, että keho voidaan aktivoida uudelleen askel askeleelta, eikä koskaan ole liian myöhäistä aloittaa. Nämä muutokset eivät tapahdu yhdessä yössä ja on täysin normaalia kohdata haasteita matkan varrella. Olen nähnyt lukemattomia kertoja, kuinka miehet, jotka ovat sitoutuneet pieniin johdonmukaisiin toimiin, ovat saavuttaneet merkittäviä parannuksia elämänlaadussaan, unessaan ja intiimissä terveydessään. Pienikin edistysaskel on aina voitto. Nyt haluan kuulla teistä. Kirjoita kommentteihin aktiivinen, jos aloitat huomenna näiden vinkkien soveltamisen, ja rehellisyyden nimissä jätä kommentteihin 1, jos sinulla oli aamuisia erektioita tällä viikolla, tai 0, jos ei. Ei ole häpeä. Tämä on fysiologiaa, jota voi säätää. Yhdessä luomme yhteisön, jossa tuemme toisiamme tällä matkalla. Jatketaan yhdessä. Jokainen liike on pieni tuki, joka moninkertaistaa tätä palautumisen matkaa. Hyvät ystävät, muistakaa, että jokainen pieni, tietoinen muutos arjen tavoissa on valtava askel kohti elinvoimaisempaa ja pidempää elämää yli 60-vuotiaana. Olemme yhdessä oppineet, kuinka voimme aktiivisesti torjua sohvaperunan tapoja ja herättää kehomme uudelleen askel askeleelta. Tärkeintä on aloittaa heti, ei viivytellä. Kehotan teitä valitsemaan 1 tai 2 vinkkiä, jotka puhuttelivat teitä eniten, ja ottamaan ne osaksi päivittäistä rutiinianne jo tänään. Ei ole häpeä. Tämä on fysiologiaa, jota voi säätää, ja meillä on kyky vaikuttaa siihen. Haluan kuitenkin painottaa, että vaikka tämä video tarjoaa arvokasta tietoa, sen tarkoitus on puhtaasti koulutuksellinen. Se ei korvaa ammattimaisen lääkärin konsultaatiota, diagnoosia tai hoitoa. Mikäli koette uusia, huolestuttavia oireita tai teillä on kroonisia sairauksia, on ensisijaisen tärkeää keskustella asiasta aina oman lääkärinne kanssa ennen merkittäviä elämäntapamuutoksia. Teidän hyvinvointinne ja turvallisuutenne ovat ensiarvoisen tärkeitä. Ottakaamme yhdessä vastuu terveydestämme luottaen asiantuntijoiden tukeen.